No saat sä ladattu. Joo. No, nyt siis 747. Boeing 747 Suomessa. Niin ja kolmosella lasi. Toi pitäis olla Palmax tai semmonen pulmatau. Joo, pulma. Pulmattur aina. Oot sä ikinä ennen nähnyt? No en oo tota 747 nähnyt ikinä. Siis tästä tulee aika kuuluisa video. Toka kerta kun toi laskeutuu tänne, se on laskeutunut yhden kerran ennenkin. Vittu, nyt tää kamera äsken sekos. Jes. Oikeesti 747. Vähän toisiksi se on niinku, tai kolmanneksi se on. Nyt me ollaan nähty. Annas se olisi Antonovi, on varmaan hieno näkyy tästä kuvaa. Niin. Mut siis oikeesti, näit sä mikä kone tosta meni just? Cessna meni. Joo, Cessna lähti ja nyt tuli sit tommonen iso kone. Joo. No niin, sammutaan jo videoja, ettei ole kuvaa.